Tervehdys! Kole on marraskuun tuuli ja kohtahan se on lunta etelässäkin, jos ennusteet paikkansa pitävät. Tässä on uutisissa kerrottu, että hallitus on päässyt sopuun siitä, mitkä keskeneräiset lakiesitykset vielä etenevät tällä vaalikaudella eduskuntaan. Tarkkaavainen katsoja ja lukija toki tietysti huomasi, että tosiasiassa hallitus taisi päästä sopuun pikemminkin siitä, että mitkä lakiesitykset eivät eduskuntaan etene. Tässä saattoi mennä monen riitaisen esityksen mukana vähän niin kuin pesuveden matkassa muutakin, nimittäin erityisen kummalliselta tuntuu, että jo parlamentaarisessa työryhmässä, siis myös opposition kanssa sovittu tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoiminnan verokannustin jäänyt näillä näkymin esitetyssä laajuudessa ja sovitussa laajuudessa toteutumatta. Siitäkin huolimatta, että sitä ei oikeastaan kukaan vastusta ja kaikki ovat yhtä mieltä siitä, että TKI-panostukset pitäisi saada 4% bruttokansantuotteesta. Elämme kummallisia aikoja. Uutisia maailmalta. Donald Trump asettui jälleen tavoittelemaan Yhdysvaltain presidenttiehdokkuutta ja tai ettei peräti ole ehdokkaaksi, ja eihän tässä nyt enää oikeastaan kisasta puutu kuin Michelle Obama. Katarissa puolestaan, kuten tiedetään, järjestetään melkomoisen kummalliset jalkapallon maailmanmestaruuskisat, nimittäin eihän tässä pielessä ole kuin ihmisoikeudet, lahjukset, ilmasto ja vuoden aika, ja sitten vielä tietysti se, että Katar ei oikeastaan ole minkäänmoinen jalkapallomaa, että muuten menee ihan mukavasti. No, kukin tietysti päättää itse kohdallaan, että miten näihin kisoihin täytyisi suhtautua. Maailman ykkösuutinen on kuitenkin tällä viikolla ollut tietysti Puolaan osunut 2 ihmistä surmannut ohjus. Täällä Korkki-TV:ssä on malttia odotella, että tapahtumien kulku selviää ihan tarkalleen. Myös se, että mistä ohjus tai ohjukset ovat lähtöisin. Sen verran tältä töpinän puolelta kai kuitenkin uskaltaa jo sanoa, että ilmatorjuntaohjuksia ei taivaalla lentelisi, ellei niillä olisi kohteita, joten kyllä se tietysti alkusyy piilee siinä, että mihin näitä ilmatorjuntaohjuksia kohdistetaan. Meitä on nyt 8 miljardia ja siitä huolimatta Helsingin keskusta kuulemma näivettyy. Näinkään tässä käy niin, että keskustan elävöittämiseksi täytyy pian taas määrätä muun muassa Ulvilan ja Rauman porvareita muuttamaan väkipakolla Helsinkiin. Edellisen kerran ne luikkivat takaisin kotikonnuille heti kun kuninkaan silmä vältti. No, hyvä puoli tässä on tietysti se, että ei ainakaan tarvitse arpoa sitä, että onko heillä äänioikeutta stadilaiskäräjien vaaleissa. Lähden keskustaan selvittämään tilannetta.